Eli moikkava kaikki! Ja tänään me näytetään, miten voi teleportata. Ei tää on juuri minun, mut silti me voidaan näyttää, miten voi teleportata. Eli kohta näette, miten voi teleportata ja mitkä on ne teleporttaustavat. Kuten tässä on Erva, hän on mukana tässä teleporttauksessa. Tai ei ole. No niin, sitten lähtee teleporttaus 1. Siis nyt me teleportattiin tänne kauppaan. Nyt tästä mahtava tuntuu. Seuraavaksi teleportataan kotiin. Missä on mun kengennauhat ja... Okei, nyt mä sun kengennauhat ja... Täällä kaupassa. Hiljaisin täällä kaupassa, mutta seuraavaksi nähdään kodissa. Kun mä napautan tätä sormea, niin... Teleporteen is home. Eikä se video ollut tässä. Se olisi moi moi!